Kone kun laitetaan tämmöiseen brackettiin, niin siinä on muutama hyöty, mitä siitä saadaan. Eli normaali asennus on tonne, tehdään moottorikaivo tonne perälautaan, mihin asennetaan. Mutta yleensä meillä asiakkaat sitten, jos valitsee bracketin, niin se pääsyy on se, että saadaan sisätilaa veneestä vähän enemmän käyttöön. Eli täältä vapautuisi 70 senttiä lisää tilaa. Ja sitten toinen asia on se, että saadaan myös pikkasen hyötysuhdetta parannettua tuo koneella. Eli kone kun viiää taaemmas tonne, niin se myös nostetaan vähän ylemmäs. Eli noin 10 senttiä se nousee myös ylöspäin toi koneesta aina metriä kohden tuolla takana. Ja potkuri tulee vähän lähemmäs pintaa ja saadaan sitä vähän tehokkaammaksi sitä hyötysuhdetta siinä kun mennään kovilla vauheilla. Tässä on myös tällainen kätevä turkkipinta, missä helppo kävellä, sitten toimii vähän niin kuin tämmöisenä uima- ja hoitotasona siellä.